alkoholiblogin merkintä. Tänään juodaan ranskalaista Spitzkrug Premium 3 ölssiä. Ei siis mitään Sven Tubaa tällä kertaa. Katsotaanpas. Mennään suoraan asiaan. Kuohahti huonosti, mikä on hyvä asia. Hyi saatana. Vittu, että on hyvä. Mitä voi ranskalaisia odottaa? Oluen suhteen ei juuri mitään. Kesäinen Saimaa. No niin, seuraavaksi testataan vähän sätkän kanssa. Mitä vittu tänne tuli joku mato mukaan? Näkyyks? Saatana, tuli heti syömään mun vittu. Tuot. Joo, eli Spitzkrug maistuu silleen, että olisi ollut laiman köljällä koko reissun Suomeen. Eli täyttä paskaa. Maistuu meriveden ja tiskiveden sekoitukselle ja tölkille. Raudalle siis, vai mitä alumiinina eikä mikään onkaan. Tosin kyllä tää on... No niin, no tämähän kertoo kaiken. Keskotuonnus saatana Helsingissä. En usko, valmistusmaa on Ranska. Sitä sit tölkitetty saatana Suomessa. Hirveä tää paska. Valmistuttaja Rautakesko Oy. Niinkin panimon kanssa. Mä en ymmärrä näistä mitään. Mä vaan juon. Voi sanoa, että... Ei kyllä pistä Sven Tubaa huonommaksi, mutta... Aika lähet liippaa. Tää menee ehkä 3 promille kännissä sitten. Kaikki muut on loppunut. Ei vittu. Tiedät, pystyis mä juomaan tämän loppuun. Luulis, että ranskalaiset, kun on kierrättänyt Kreikan ja kaikki kautta meidän verorahat, niin osais tehdä oikeesti oluitakin tänne, mutta ei näköjään vittu osaa. Hyi helvetti kuustas. No. On sitten mitään hyvää sanottavaa. Tölkki näyttää vittu Marianne karkit, joka on ollut vesisateessa ja... En tiedä vittu. No. Tässä ei kyllä mitään premiumia oo. Kokeillas vielä kerran, jos vaikka mieli muuttuis. Melkein pistä Texasiin huonommaksi. Melkein juo yhtä hyvää olutta. Hyi vittu. Kai sitä pitää kuule kesäkunniaksi jätkät ja yhtenäistä unohtamatta käydä temppaseen tänään tuolta kaupasta säkillinen parempaa kaljaa ja pitää perskännit. Kärspennit, perskännit. Miksei aina voi olla perjantai, lauantai, sunnuntai, tiistai, keskiviikko ja torstai. Miksei aina voi olla perjantai.